10 Petteri Kaijasilta, joukkueen kapteeni. 18 Ville Taulo. Ja tämän ottelun pallopoikina PK35 poikien. Miltä tällä hetkellä toi teidän peli vaikuttaa? No sanotaan, että se on positiivisesti tullut voittoa ja yksi tasuri vierasta, mutta pelin sisällä tulee vähän liikaa ehkä semmoisia nukahduksia, tämmöisiä heikkoja jaksoja. Varsinkin nyt kaksi ekaa peliä oli niinku huonoja pelialut, mutta tänään pystyttiin sitä parantamaan, mutta silti pitäisi saada vähän ehdintäpako. No tässä klubin 04 vastaan kävi niin, että ehkä se ensimmäinen puolella oli täysin teidän, mutta sitten taas toisella puolella meni kaikki ihan päälaalleen. Mites kävi näin? No oikeastaan me vähän ehkä lähdettiin vetäytyä ja annettiin klubin 04 niin pelihallinta, mutta se kääntyi ehkä meitä itsemme vastaan, että me ei sitä siitä pystytty oikeastaan lähteä hyökkäykseen. No sä olit tänään oikein virkeänä katkomassa joka toista palloa, niin mitä sä itse sanoisit omasta suorituksesta? No eka puoli aika oli tosi hyvä, että tuntui, että oli virtaakin paljon, mutta sitten sanotaan, että kun vähän kramppasi alat tuossa 70 minuutilla, niin sen jälkeen tuntui vähän tukkoselta, mutta ihan kokonaisuudessa ihan hyvä. PK35 puolustaja Kalle Sorja, vaihdoit FC Vikingeistä PK35. Miksi juuri PK35? No en mä tiedä, mun mielestä PK kuulosti hyvältä vaihtoehdolta ja ehkä 5 vuotta viikkarissa kuitenkin, niin sanotaan näin, että vaihteluvirkistä ehkä pystyy antaa nyt uuteen joukkueeseen enemmän sitten. No miltäs meno sitten täällä PK:ssa maistuu? Erittäin hyvältä, että jengin kaverit on tuttuja ja coachi on hyvä ja koko tiimi toimii hyvin. No teillähän nyt on kausi on alkanut oikein unelmasti, niin mitkä sä luulisit, että asettaisit tämän joukkueen tavoitteeksi tällä kaudella? No tavoitteet on silleen, että me säilytään, se on se virallinen tavoite, mutta jos kaikki menee nappiin, niin miksei oltaisi kärkisijoilla? Et ihan siis tosissaan kärkisijoille ja nousu? No jos kaikki menee hyvin, niin miksei?